pyörä, jota mä oon pitänyt täällä talvisäilytyksessä täällä meidän Pasilan pihalla. Ja siihen oli tullut siis semmonen lappu. Tämä pyörä on hylätty. Ja sitten No? joku oli ottanut sitä sen lapun pois ja siirtänyt sitä puoli metriä. Mitä? Niin. Huomio! Lopeta! Huomio! Aikku. Joku täällä siirtelee pyörää. Aikku. Lopeta! Joku täällä siirtelee pyörää. Mun pyörä oli taas siellä. Aikku, nyt! Mä oon odottanut, että tänne tulee se vanha mies kärrin kanssa. Mut ei oo vanha mies, vaan joku ihan toinen. Pyörähuoltomies. Arvaa mitä. Mitä ei oo se minä pyörä? Mun pyörää. Yle Intraa. Mun pyörä! Se pyörä! Varastitko sinä pyöräni Ylen pihalta? Mun pyörää. Yle Intraa. Mun pyörä! Se pyörä! Missä se mun pyörä on? Ansela, miksei uutisissa on tästä vitun pyörävarkaudesta? Pyörävarkaudesta. Jenni Poikeluksen polkupyörä on varastettu. Kermanvärinen Insera Boulevard katosi Yleisradion sisäpihalta. Se on ihan koukasta. Missä se pyörä niin kun on? Voin maksaa sulle 50 €, jos joku ihminen tuolta Ylen sisältä tulee sanomaan, että hei anteeksi, se oli minä, joka sen pyörän pöli. Ei kukaan kehtaa tulla. Mitä? Pyörävaras tässä. Tuhannesti anteeksi. Hän on täällä tänään. Nouse sen selkään. Katsokaa! Katsokaa häntä. Täällä ollaan! Hei! Hän on täällä tänään. Nouse sen selkään. Katsokaa! Katsokaa häntä. Täällä ollaan! Hei! Joku yleläinen.